MC Reachin studiolla tänään, kun Hiltusen Heikiltä kysyin äsken, että montako kirjaa Heikki on kirjoittanut, siis Heikki on Talentumilta kustannuspäällikkö siellä, ja monien kirjojen taustalla, niin se sujuvasti taas laittaa, että 14. Että vähän niin kuin, että monta söit. Elikkä mä ajattelin, että MC Reachin näkökulmasta olisi hauska kuulla vähän, että niin mitä sieltä kustantajan näkökulmasta, niin mitä tälle kirjamaailmalle kuuluu. Kauhea kohua on tietysti nyt sähköistä kirjaa, e-bookia, pukkaa ja iPadia, säkin olet varmasti saanut jo näpytellä. Miltä se maailma nyt niin kuin teidän näkökulmasta, niin kuin Talentumista katsottuna näyttää? No kirja on tietysti esine. On se sitten oikein niin kuin painetussa muodossa tai jopa se lukulaitteen kirja. Ja tietysti meidän kannalta näyttää hyvältä, koska sitä tietoahan tarvitaan. Ja vastaavasti myöskin ideoita on paljon liikkeelle. Mulla on hyvässä asemassa siinä mielessä, että meillä on hyvä nimi, hyvä brändi. Meidän kohderyhmä tietää kyllä meille tullessa, että kehen on ottanut yhteyttä ja se on tosi loistavaa. Ja sitten myöskin vastaavasti, jos me lähestytään eri aihealueilla kirjoittajia, niin ja asiakkaita, niin kyllä meidät tunnistetaan. Niin, koska onhan tämä ollut teille aika hyvä kevät. Kultasulasta tuli Paanasen Leenan hallitus- ja markkinointijohdolla niin kuin kaikki sulat, joka kuvastaa vaan sitä, että kirjoja on tullut markkinoille. Ja mun mielestä niin kuin reilun vuoden näkökulmasta, kun MC Reach sitä katselee, niin mun mielestä oikein niin kuin hauskan näköistä kirjaa on pukannut teiltä. Joo. Ja muilta. Joo, ja tosiaan tällaiset kultasulkatapaiset jutut, niin nehän on tosi upeita ikään kuin mainetekoa sitten meille, että me ollaan tehty työtämme hyvin, kun on tällaiset osunut kohdalleen, ja sitten toisaalta, että oikeasti saadaan ne oikeat ihmiset kirjoittaa oikeista asioista, ja se on aina hieno nähdä myöskin tosia ikään kuin ulkoa tulevaa palkintoa. Sisäistä palkintoa me saadaan, kun saadaan kirja aikaiseksi ja myytyä myös. Miten tällä hetkellä niin kun löytääkö, niin kun tuleeko uusia kirjailijoita? Kyllä niitä tulee ja tietysti kun ollaan alueella bisneskirjoissa, jossa konsultti, asiantuntija ottaa yhteyttä, niin se on ihan selkeä tällainen, että jos nyt ajattelee talouskriisiä tai finanssialan kriisiä ja siitä vähän notkahdusta talouselämässä, niin kyllä se käytännössä on meille näkynyt, että yhteydenottoja on tullut paljon. No, ehdit sä itse lukea, siis leikillisesti aloitettiin sillä, että 14 kirjaa kirjoittanut, niin ehdit sä itse lukea? No kyllä mä luen paljon ja osa käsikirjoituksista tulee luettua ihan jo pelkästään oppimismielessä ja mielenkiinnosta. Ja sitten tietysti tämä kustannusalan vanha slogani, että mistä tietää, että on vapaa-ajalla, no kirjoissa on kannet. Niin. Niin onneksi tulee luettua myöskin niitä valmiita kirjoja. Että juridista teoksista mä oon joskus sanonut, että en ihan kaikkia osakeyhtiölainan kiemuraita tullut luettua. Mites jos sä katsot nyt vaikka niin kuin lähimenneisyyden mielenkiintoisia kirjoja, niin mitä kirjaa on ollut niin kuin hauska olla tekemässä ja näkemässä, että se on kohdannut markkinat ja saanut niin kuin pöhinää aikaiseksi? No kyllä yksi nousee tässä viime aikoina, se on verkkopalvelun ostajan opas kirja. Joo. Jääskeläisen Jannen kanssa tehtiin. Ja se, niin kuin sinänsä kirjahan ilmestyi tai valmistui normaali prosessin mukaisesti, mutta sitten Jannella oli erittäin hyvä idea siihen, että miten sitä voisi tehdä toisella tavalla. Ja, joo. Ja toki myöskin sellainen kuin pilvipalvelut Heinun Petterin kanssa nyt työn alla, niin vastaavasti niin kuin nämä projektit on kuitenkin, vaikka ne niin samantuntuisia aina välillä tuntuukin olevan, niin löytyy persoonalliset piirteet myöskin siihen ja sehän tekee sitä. Oletko ollut niin kuin näkevinäsi, että myöskin suomalaisilla bisneskirjoilla niin alkaisi olla elämää niin kuin blogien ja niin kuin verkossa? No kyllä se on niin kuin tällainen asiakkuuden hakeminen sieltä verkon kautta käytännössä on tosi upea juttu, että se, että me painetaan tai kustannetaan ja painetaan ja jaellaan, myydään kirja, niin meillä katoaa oikeastaan se lukijan näkemys sinne jonnekin, mutta verkko on tosi upea juttu, että sitten kirjoittaa, kun bloggaa, tulee aihepiiristä lisää keskustelua, niin se on ihan selkeä juttu. Ja sitten on meillä taustalla kirjoja, jotka on ihan kustannettu
ikään kuin sen, mitä on verkossa, niin myöskin painettu Jari Parantaisen tyylillä, niin, niin kyllähän se on niin kuin sitten se verkko-ulottuvuus. Että mä monesti tapaan sanoakin se, että yksi haaste on, että miten noustaa sitä kaksulotteisesta paperista sinne moniulotteiseen verkkoon. Ja kyllä se, ja tässä yhteydessä on pakko mainita meidän talon lehdet, siis Talentumin lehdet, jotka on siinä niin kuin tosi upeasti. Nopeasti se väylä. Miten pitkälle toi tavallaan toi niinku putki menee, että onko nyt jo tiedossa niinku kirjoja, jotka tulee sinne niinku keväälle 2011? Syksy on varmaan niinku jo hyvin alkaa olla valmis. Niin miten pitkälle se, niinku se putki jatkuu? No, osasta me tiedetään jopa 2011 loppuvuoteen, että joko niin, että on suunniteltu, ajoitettu. Taitaa olla 2012 yksi hanke jo meneillä. Mutta kyllä se sykli on tavallaan aika intensiivisen piinaavakin välillä, eli mistäs me tänään tiedetään, mitä me huomenna kustannetaan. Mutta niin kyllä me, esimerkiksi meillä oli viime viikolla talon sisäinen syksyesittely ja totesin vain, että toki tänne mahtuu, mutta sitten siinä pitää olla jo aika iso takuu taustalla, että saadaan sinne listalle. Joo, koska selvästi niin kun mä pystyn näkemään tuolta niin kun maailmalta, että niin siellä se kulkee semmoisissa niin kun tietynlaisissa sykleissä. Nyt odotettiin tänä keväälle vaikka nyt sitten näiden Heathin veljeksien sitä The Switchia ja sieltä tulee mun yhden Stanfordin proffalta, tulee Bob Suttonilta tulee kirja, niin se on nyt ollut niin kun vuoden tiedossa, että se julkaistaan muistaakseni October 13 tai milloin se tuleekaan, että sinne se on vaan niin kuin lyöty lukkoon. Ja näähän on ollut kirjoja myöskin, jossa mä oon ollut näkevinä niin, että niitä jollain tavalla niin kuin kollaboroidaan jo ja pyydetään niin kuin yleisön osallistumaan niihin, siihen kirjan rakenteeseen, että sinne jätetään sen verran niin kuin liikkuvia osia. Joo, että sen verran palaan tuon pilvipalvelun Petteri Heinon malliin, niin Petterihän blogaa asiasta, jolloin me saadaan ihan sitä ikään kuin sisältöä sitä kautta, mutta kyllä täytyy sanoa, että ollaan me sillä tavalla ehkä vähän jäljessä tuollaista ison maailman meininkiä, että se, että yhteisö pääsee kehittämään sitä sisältöä, niin se on vasta kehittymässä. Joo, ja kyllähän teilläkin, niin kun, eikö niin, että suurin osa kirjoista on suomenkielisiä? Kyllä vaan, että käännöskirjoja meillä tulee 3-5 kappaletta vuodessa, ja kyllä toki niin kuin Jim Collinsia tarvitaan lisää. Joo. Tyyppisesti, mutta kyllä Eikö Collinsin uusi kirja tule nyt? Kyllä, se on kesäkuussa. Eli, How the Mighty Fall. Kyllä. Suomeksi oli mun mielestä Parhaasta pohjalle. Okei, Parhaasta pohjalle. Miten tässä näin kävikään? Se on muuten kirja, jonka mä oon täällä MC Reachissä taisin peräti tehdä ihan englanninkielisen videon. Sä saat ihan kirjoja. Toivottavasti Jim pääsee tänne sun studioon. Joo, se olisi aika hauskaa. Mutta hei Heikki, eikö niin, että kirja voi hyvin? Kirja voi hyvin. Ja ammattikirja voi hyvin ja bisneskirja voi hyvin. Ja mä uskon, että me tullaan jatkossakin saamaan Talentumilta hyviä kirjoja tänne MC Reachin studioon ja mielenkiintoisia kirjailuja, että teepä vaan nyt kovasti töitä. Kyllä, totta kai. Ja totta kai, kun se kirja, niin kuin tuossa alussa sanoin, niin on se esine sitten painettu tai sähköisessä muodossa, niin kyllä me ollaan valmiita siihen sähköisen julkaisemiseen. Ja siinä, kun saadaan näitä pädejä ja on sitten vii tai ai, niin lisää, niin sitä kautta se kehittyy myöskin. Että. Joo, mutta kiitoksia, kun ehdit poikkeamaan. Kiitos. Ja jatketaan tästä. Kiva. Tähdään näin, kiitos.